Morjens, se on Jomsa täällä ja me ollaan tänään täällä Kankavaarassa Sompiotalolla. Täällä on Kullankaiväliiton 75-vuotis synttärijuhlat. Tervetuloa mukaan. Katsotaan mitä täällä tapahtuu. Kullankaiväliittohan on siis tällainen 50-luvulla perustettu kullankaivajien etuja ajava järjestö. Illan isäntänä minun ohellani täällä toimii Kullankaivaajaliiton hallitus. Olkaa hyvä, nouskaa ylös. Ja tässä on Jutta Vehtiläinen, Hannu Raja, Esko Orava, Katu Soukka. Sitten meidän toiminnanjohtaja Anurakka, joka on vielä ovella odottamassa paria viimeistä tulijaa. Ja sitten haluan esitellä teille kutsuvieraspöydän. Nimeltä siellä on mieluisia vieraita. Hannele Pokka, Tervo Liikamaa, Olli Breilin ja sitten Kullankaivaajaliiton entisiä puheenjohtajia ja kunniajäseniä. Kunniajäsenten esittelyn jälkeen itse asiassa tulikin hieman yllättäen kutsu itsellenikin seisomaan. Sitten se tärkein osa porukasta. Meillä on ollut iso ja erittäin virkeä yhteisö Lemmenjoella, joka on harventunut, mutta aloitetaan siitä. Onko alueella paikalla Lemmenjoen alueen kullankaivajia? No niin, nouskaa seisomaan, olkaa hyvä. Kuitenkin on muutama hienoa, mutta niin kuin sanoin, aplodit totta kai heille. Mutta kaikki teidän sattuneista syystä siellä väki on vähentynyt. Seuraavaksi tietenkin kutsuttiin seisomaan myös muut kaivajat ja tätä seurasikin sitten vähän sellainen mielenkiintoinen juttu, koska puheenjohtaja pyysi seisomaan myös niin sanottujen uusien alueiden kaivajat, mutta uusiin alueisiin ei selvästikään laskeudu tai siis lukeudu vielä Sallan, Naruska tai Puntsa. Ja sitten uusia alueiden, Kankavaarakin lasketaan uudeksi alueeksi. Sodankylän kunnan puolen kullankaivajat, olkaa hyvä, nouskaa ylös. Kullankaivaajaliiton 75-vuotisjuhla on tapana, että puheenjohtaja käyttää puheenvuoron ja siinä on tapana luodata historiaa ja sitten vähän katsoa tulevaisuutta. Puheenjohtajahan vetikin pitkän ja monivivahteisen muistelun ja vähän priorisoinnin tulevaisuuteen tässä puheessa, mutta valitettavasti se on vähän liian pitkä tälle videolle, että jos sen haluat nyt kuitenkin kokonaisena, niin pistä vaikka kommentteihin, niin katsotaan, jos me saa sen jonnekin laitettua, että voi kokonaan katsoa sen sitten. Kuinka paljon meillä kollegoita maailmalla on, emme tiedä. Isommat arviot on, että jopa 100 miljoonaa ihmistä saa toimeentulonsa pienkaivostoiminnasta, joka siis melkein pelkästään kullankaivua, mutta aivan varmaa on, että 50-60 miljoonaa se määrä on kuitenkin. Ja Peronis jatkoikin tätä puhetta vielä Kotvasen aikaan, mutta sitten oli aika ottaa hieman välipalaa niin sanotusti, koska puheita oli tulossa vielä lisääkin. Mulla kävi itsellä henkilökohtaisesti semmoinen hyvä elämän tapahtuma, tai miksi sitä sanotaan, niin me muutettiin Keravalle. Kultaisesta kirjallisuudesta on tuttu Seppo J. Partanen kertoi vielä mielenkiintoisia uusia juttuja, mitä oli paljastunut tästä Ervasti ja Lepistön kultatouhusta. Että siellä oli jo itse asiassa ollut kolmaskin mukana. Kankavaaran isäntä Marko Touria. Hän on toki toiminut ennen liiton puheenjohtajana ja onpa vipahtanut televisiossa kuppilat kuntoon ja Suomen Gold Rush-sarjoissakin niin halusi palkita ryhmänsä kanssa tai tämmöisen koalition kanssa, voisiko näin sanoa, niin kultakisojen talkoilemisessa ja järjestelyssä kunnostautuneita henkilöitä tai muuten tätä toimintaa tukeneita henkilöitä, ja niitä olikin aika monta.
Näitä palkintoja toki jaettiin useampiakin, mutta tässä nyt muutama näistä oli. No, seuraavaksi olikin vuorossa vähän kakkukahvia ja semmoista vapaamuuttaista jutustelua. Pienen herkuttelutuokien jälkeen olikin aika sitten taas parille puheelle, jotka aloitti Hannele Pokka. Puheenjohtaja Antin ja sitten nämä Seppo Partasen terveiset, mitä kaikkea Lapin kullan historiaan ja Kullankaivaajaliiton historiaan liittyy. Ajattelin, että kuinka paljon tavalliset suomalaiset tietää Lapin kullan historiasta ja teistä kullankaivajista ja liitosta. Ei varmaan paljon mitään. Ja sen takia tietysti tuossa ideoin mielessäni, että ai vitsi, jos joku teistä rupeaisi tekemään vaikka Instagramin podcastia lyhyttä ja aina kertoisi pienen pätkän, mitä tässä on tapahtunut. Koska tehän kaikki puhutte siitä, että tarvitte niin kuin nuorempaakin väkeä tänne entistä enemmän seuraamaan ja jatkamaan tätä perinnettä. Oli jännä kuulla Hannele Pokan sanat tästä Instagram sun muusta touhusta, että tämähän on oikeastaan tämä minunkin YouTube-kanavan mandaatti ollut kertoa kullahuudonnasta ja mitä siinä, millaista se on ja mitä siinä tapahtuu. Ja sitä haluaisin tehdä paljon enemmänkin, mutta minun resurssit on aika lailla tapissa. Ja pitkäaikaista, 75 vuotta ei ole mikään lyhyt aika, niin kyllä se sen ansaitsisi. Myös Tukes oli paikalla edustettuna ja tässä puheessa itse asiassa pääsi vähän tunteetkin valloilleen. Oli todella mielenkiintoinen kuunnella tätä. Tuon Tukesin tervehdyksen, paremmin tunnettu kaivosviranomaisen tervehdys Kullanhuutiin piirissä. Virkamiehenä voi todeta sen, että Lapin Kullankaivaajaliiton kanssa on oltava valppaan. Se on se, että kun te kaivosviranomaisena valvotaan, että kaivoslakia noudatetaan, niin kyllä Kullankaivaajaliitto valvoo, että viranomaiset noudattaa kaivoslakia. Eli se on niin semmoista vastavuorosta ja toki niin toiminnassa korostuu se, että meillä on vastuu myös valvoa siitä, että ne oikeudet, mitkä teille kaivoslain mukaan kuuluvat, ne toteutuvat myös. Ja se, että meillä on tämmöinen yhdistys, joka on 75 vuotta kerännyt osaamista kompuroiden ja onnistujen kompuroiden, niin kyllähän se on virkamiehillekin haasteellinen organisaatio, että paras on kunnioittaa. Sitten me haluamme kiittää yhteistyötä puheenjohtajien kanssa, johtohenkilön kanssa. Jouko Korhosen kanssa on tullut tehtyä, aloitin 2011, Hannu Viranto, Maija Vehviläinen, Marko Touru ja nyt Antti Peronius. Ja toki on sitten erityiskiitokset nyt Kai Rantaselle. No sitten mikä Tukesissa, jos minun 13 vuoden työajalta nostaa jonkun asian, mikä nousee päällimmäiseksi, niin se on Lemmenjoki. Se on hallinnut kaivosviranomaisen eli Tukesin toimintaa vuodesta 2011. Me saatiin myötäjäisinä kaivoslain mukaan, että meidän täytyy valvoa se kaivospiirien lakkauttaminen. Koneellinen kaivostoiminta, kullanhuuhdonta loppuu 2020 vuonna Lemmenjoella. Niin voi sanoa näin, että viha, pettymys, katkeruus, kaikki ihmiselämän kirjo, niin on loppujen lopuksi muuttunut kiitollisuudeksi. Voi sanoa niin, että Lemmenjoki on hieno yhteisö. Harvassa paikassa tapaa semmoisia ihmisiä. No sitten lopuksi se... Tukesin lisäksi myös GTK:sta oli tullut edustusta paikalle. Yhteistyötä on tosiaan tehty hyvin pitkään ja oikeastaan voi mennä jo sinne Liirin aikoihin, että kun geologinen komissio niin perustettiin silloin 1865, niin kyllä tämä Liirin löytö oli yhtenä elementtinä. Siellä toki 1500-luvulta alkanut kaivostoiminta, pienkaivostoiminta Suomessa, niin johti siihen, että silloin Venäjän keisarin aikana niin tämä mineraalivarat ja kaivostoiminta nousi ja sen takia geologinen komissio ja nykyinen GTK myös sitten sai silloin alkuunsa. Näitä puheita seurasi tietenkin vielä muutama muu pienempi puhe mukaan lukien vielä Kultamuseoltakin oli tullut puhe. Kun sain tämän kutsun, niin ajattelin, että näin teidän vanhimman lapsen edustajana joudun varmaankin pitämään jonkunlaisen puheenvuoron. Rupesin kirjoittaa puhetta. Käytin ehkä hieman tekoälyä siinä apuna ja se oli ihan hyvä puhe.
se kertoo teidän Lapin Kullankaivajien liiton historiasta. Sitten mietin, että tällä 4 kuukauden työkokemuksella niin ehkä en ole se oikea henkilö kertomaan teille teidän historiastanne. No niin, semmoiset Kullankaivajaliiton 75-vuotisjuhlat nyt on juhlittu. Siinä oli vähän hankala kuvata, oli niin paljon väkeä, mutta toivottavasti pidit tästä klipistä ja jutuista ja höps hommista. Tarjoulut oli hyvät. Nähdään taas seuraavilla seikkailuilla. Morjens!